Niko Aaltonen, ensinnäkin tervetuloa Kiekko-Vantaan paitaan. Milläs fiiliksillä liityt joukkueen mukaan? Kiitos, ihan hyvillä fiiliksillä. Sä oot täällä aikaisemminkin ollut viime kauden aikana. Tietenkin pelillisesti nyt on vähän erilainen jengi, mutta varmaan mukava tulla, kun on tuttuja kavereitakin joukkueessa jo valmiiksi. Joo, totta kai. Mutta kyllähän tää homma on vähän erilaista kuin viime vuonna. Mutta tietysti hyvä juttu, että tässä on taas mahdollisuus kehittyä pelaajana. Niin se on yksi iso juttu. Sä oot nyt muutamia treenejä tässä ollut jengin mukana tosiaan, niin miltä se meno on vaikuttanut? No kyllä, sieltä äijät painaa vasemmat ja oikeat ohitteet, kyllä vauhtii jo. Kerros vähän vantaalaiselle yleisölle, jos ei ole nähnyt sun pelaavaa, että minkälainen pelimies sä oot? Semmonen ihan perus duunari, että koittaa vähän tehdä kaiken näköistä. Aika allroundi, mutta tosiaan niin koitetaan tehdä maaleja ja syöttää ja taklaa ja blokkaa kiekkoa ja ihan kaiken näköistä. Niin ja sullakaan nyt ikää ei mitenkään hirveästi vielä ole, mutta tässä joukkueessa edustat sitten vähän sitä kokeneempaa kaartia. Niin, no joku sanoi, että toisiksi vanhin taitaa olla tällä hetkellä. Se on kyllä aika kova juttu. Alkukaudella pelasit tuolla Manchester Phoenixissa. Minkälainen kokemus se oli? No en mä nyt aio valehdella, että olihan se aika hirveä. Ei vaan, että kyllä se oli siellä ihan hyviä juttuja, mutta kyllä se vielä aika lastenkengissä siellä. Mutta ihan siisti kaupunki ja organisaatio nyt koitti hoitaa asiansa, miten pystyy, niin kuin, mutta ihan, ei sit kyllä ihan hirveästi jäänyt kerrottavaa. Niin minkä tasosta kiekkoa se nyt olisi, jos vertaisi niin kuin Suomen tasolla? No en mä oikein tiedä, en mä saa vertailla, mutta fyysistä peliä ja pojat siellä kyllä tykkää tiputtaa hanskoja. Se on aika semmoista all-time hockey. No onko vielä sitten varmuutta siitä, että ootko jo keskiviikkona mukana kokoonpanossa? No ei kyllä ole, mutta kyllä mä toivon, että on. Kiitoksia ja ei muuta kuin tervetuloa. Kiitos.